Mä tiedän, että meitä odottaa kahvi tuolla ja monia odottaa kohta juna- ja bussiyhteydet kotiin, mutta on tosi tärkeää, että käydään lyhyesti vielä semmoinen lyhyt yhteenvetokeskustelu. Nämä on ollut itse asiassa 8. lapepäivät ja me ollaan näillä lapepäivillä keskitetty maakunnallisten hankkeiden tuloksiin ja aikaansaannoksiin. Tämä on ollut aikamoista ilotulitusta, täytyy sanoa. On ollut tosi vaikea tehdä valintaa Duetto 1 ja Duetto 2 välillä, mutta muistakaa, että onneksi meillä on mahdollisuus nähdä se ei-valituksi tullut sitten tallenteena. Nyt mä todella olen sopinut 2 muutosagentin. Tiina Turkia, tervetuloa pääkaupunkiseudulta. Eija Alatoppari-Peltola Etelä-Pohjanmaalta. Ja 2 projektipäällikön Maikki Arola Uudeltamaalta oikeastaan. Oot nyt sitten, siellähän sä oot. Oot oikeastaan nyt vähän niin kuin kaksissa saappaissa. Ja sitten Hanna Harju-Virtanen täältä Pirkanmaalta. Ja pyytänyt, että te mietitte oikeastaan 2 kysymystä, joista ensimmäinen on se, että me ollaan nyt kuultu 2 päivänä monia aika yksityiskohtiinkin meneviä aikaansaannoksia ja tuloksia. Te olette kulkenut lapepolkua nyt 1,5 vuotta, noin karkeasti. Mitkä teidän mielestä on ollut niitä Lapen isoja tuloksia, isoja aikaansaannoksia, joita meidän pitää pitää esillä ja kertoa eteenpäin? Kuka haluaa aloittaa? Mennään tästä järjestyksessä, vaikka kaikkien kahvihammasta varmaan pakottaa. Runsauden pula on tietysti tässä tämä, että mistä valita, mitkä ovat niitä parhaita. Mutta tällä tavalla edustaen näitä suuria kaupunkeja, pääkaupunkiseutua, niin tämmöisellä Lape-sanoituksella meillä on hahmottunut semmoinen kuva, että siellä isoissa kaupungeissa leikitään rinnakkaisleikkejä. Tiedetään, mitä kaverit tekee, mutta ei tehdä oikeastaan yhdessä. Niin Lape on saanut meidät leikkimään yhteisleikkiä, tekemään oikeasti asioita yhdessä. Ja sitä on vauhdittanut tämä maakuntavalmistelu, ja sinne me ollaan yhdessä tehty esimerkiksi näitä palvelukuvauksia ja mallinnuksia. Lyhykäisyydessään näin. Joo, mä sanoin just lounaalla tuossa, kun pidettiin kokousta Tiinan kanssa, niin mä sanoin, että voi vitsit, kun olisi joku, joka niinku tulisi ja ojentaisi mulle niinku listan, että mä olen miettinyt tämän asian sun puolesta, että nämä on ne, mihin teidän kannattaisi perehtyä. Että se olisi niinku ihanaa, jos olisi mahdollisuus siihen, että kun niin kauttaaltaan koko Suomen maassa kehitetään kaikkea, niin jotenkin niinku liittyä siihen työhön, mitä tässä nyt kukakin on saanut aikaan. Mulle nämä lapepäivät on ollut sellaiset, että mä oon ensimmäistä kertaa niin kuin kuullut ihan aidosti ja oikeasti sellaista niin kuin tuloskeskeistä viestintää, mistä muun muassa Soila ja Kerttuli puhui tuossa aiemmin tänä vuonna. Ja se on ollut mulle niin kuin semmoinen jotenkin, että olen havahtunut siihen, että olemme saaneet aikaan paljon. Ja kyllä mä sanoisin, että tämä yhteistyö ja yhdessä tekeminen, tietysti mä nyt meidän hankkeessa vastaankin toimintakulttuurin muutoksesta, että se on silleen niin kuin itselle ollut siinäkin mielessä tärkeä elementti ja kokonaisuus, mutta että just se, että kuinka niin kuin ehkä Uudellamaalla on nähty aiemmin niin, että on ollut PKS ja muu Uusimaa, mutta nyt jotenkin musta tuntuu, että mä alan ainakin näkemään sen Uudenmaan, mikä on aika mahtava juttu kyllä. Joo, jota mä oon kokenut tässä Lape-kokonaisuudessa, mitä on nyt saanut tässä mä osaltani oikeastaan pian 2 vuotta kulkea, niin vaikuttavaa on ollut se semmoinen kokonaisvaltaisuus. Eli on kehitetty samaan aikaan perustasoa, on kiinnitetty huomiota erityispalveluihin ja sitten ihan niihin vaativimpiinkin erityispalveluihin, mikä on ihan tämmöistä uutta näkyvää ollut. Ja tässä kokonaisuudessa sitten semmoiset läpileikkaavat teemat, niin kuin esimerkiksi tämä monitoimijaisuuden esille nostaminen siihenkin liittyen ja muutenkin osallisuus. Ihan niin kuin toisenlainen tuleminen tähän meidän kieleen ja tekemiseen ja voimavaraksi.
Eli kun mä ajattelen aikaisempia kehittämisasioita, mitä on läpikäynyt eri hankkeissa ja muuta, niin tämä laaja-alaisuus ja kokonaisvaltaisuus, se on tehnyt vaikutuksen. Ja tietenkin sitten se, että kun meillä nyt maakuntavalmistelut on käynnissä, niin me ollaan tässä Lapessa voitu sitten koota maakuntia yhteen ja oikeastaan niin kuin eri osat Suomea on tullut ihan toisella tavalla tutuiksi ja siellä se työ, mitä tehdään laajasti eri puolella. Joo, tässä epäkiitollinen asema viimeisenä, kaikki on jo sanottu tässä kohtaa, ei oikeastaan mitään lisättävää tähän, mutta ehkä vähän toiselta näkökantilta, siis itsekin ajattelin sitä, että nimenomaan se toimintakulttuurin muutos on se laajasti ajateltuna toimintakulttuurin muutos, se, että asiakaslähtöisyys, yhdessä tekeminen, se osallisuus on niitä keskeisiä teemoja, missä me ollaan isoin loikka otettu. Mutta vielä ehkä jotenkin haluaisin nostaa sen sellaisen kohtaamisen teeman, mitä kokemusasiantuntijat näilläkin päivillä toi esiin, että kuitenkin loppuviimeksi kaikki voi olla kiinni siitä yhdestä kohtaamisesta ja se on ehkä se kuitenkin se kaikkein tärkein työ. Kiitos. Hän pidän nyt mikrofonista kiinni, että saa aina sitä epäkiitollista tehtävää. Kiitos näistä jo tässä vaiheessa. Mä muistuttaisin, että meillä on marraskuun lopulla LAPE-konferenssi. Onhan varmasti kaikilla kalentereissa 26. ja 27. ja LAPE-konferenssissakin me katsotaan isosti LAPEn tuloksia ja aikaansaannoksia, mutta katsotaan myös tulevaisuuteen siinä konferenssin toisessa päivässä. Ja nämä nostot, mitä nyt LAPE-tuloksista, miten te näette, että mikä on ollut semmoista isoa aikaansaannoksen kuvaa, niin nämä pidetään mielessä konferenssia ajatellen. Täällä on ihanan mukavasti moneen kertaan mainittu se, että vaikka tietty vaihe LAPEa alkaa kääntymään jotenkin loppusuoralle, niin LAPE jatkuu. LAPE muuttaa muotoaan. Meillä on ensi vuodelle koko joukko kuitenkin niitä niin kutsuttuja siltaustoimenpiteitä, millä turvataan se, että LAPE jatkuu. Meillä on muutosagentit jatkavat työtään, tulee kunta-agentit. Tässä tänäänkin monessa puheenvuorossa on vilahdellut LAPE-ryhmät ja nostettu niiden merkitys esiin. Ja mehän on edellytettykin, että LAPE-ryhmät, niin maakunnalliset kuin kunnalliset LAPE-ryhmät, jatkavat toimintaansa ensi vuonna. Tulee LAPE-akatemiat. Mitä te antaisitte evästykseksi ensi vuotta, mikä teidän mielestä on sitä, mihin täytyisi kaikkein vahviten ensi vuonna keskittyä LAPE-työssä? No kyllä mä ajattelen, että LAPE-hankeaika on ollut aika lyhyt ja tavallaan ehkä pieni sellainen pelko on, että ne aikaansaannokset, joita on saatu aikaan, että jollei sitä ääntä ole joku ikään kuin edelleenkin jatkossa pitämässä, niin ettei ne vaan pääse niin kuin valumaan jonnekin hiekan joukkoon. Että kyllä mä ajattelen, että keskeistä on se, että edelleenkin voidaan viedä näitä asioita eteenpäin. Ja mä ajattelin, että siinä johtamisella on hirvittävän iso merkitys. Ja tokihan me ollaan todettu, että muutosagenteille on aikamoinen työsarka ladattu. Joo, Hanne tuossa luetteli niitä siltaukseen liittyviä asioita monia ja sitten tämä varmaan tämä yksi lapsiyhteinen tilannekuva. Kehitys on kehittely on muun muassa siellä mukana ja se liittyy just tähän monitoimijaisuuteen ja osallisuuteenkin muuten. Ja esimerkiksi nyt sitä ajattelen, mutta että kaikkia tehtyä kehittämistyötä, että miten sitä voidaan niin kuin kannatella eteenpäin, että ensiksikin se leviää samalla tavalla, kun se on levinnyt nyt maakuntiin ja työyhteisöihin. Ja niin kuin ajattelin musta perhekeskustoimintamallin kehittämistä, niin siinä ollaan niin kuin todella hyvässä matkassa ja on tehty paljon tämmöistä jäsentelyä ja kehittämistyötä, mutta sen kannattelu eteenpäin sitten siinä kaiken arkityön ohessa, niin totta kai se kaikki vaatii niin kuin todella paljon miettimistä ja siinä on riskinsäkin, niin kuin tässä todettiin, että jos ei kaikki kulkisi samalla tavalla eteenpäin. Eli se, että kuinka me voidaan kiinnittää huomiota siihen ja tukea sitä, että me tehdään edelleen yhdessä työtä, kehitetään yhdessä
kunnat, maakunnat ja voidaan kannatella näitä tuloksia eteenpäin. Ja sitten tästä kansallisesta kehittämistyöstä, joka edelleen jatkuu, että sitä pystytään samalla tavalla levittämään sitten kaikkiin kuntiin ja maakuntiin ja kannattelemaan tätä yhteistä kehittämistyötä eteenpäin. Joo, kyllä kun ollaan hankkeessa nyt siinä vaiheessa, että tehdään niitä juurruttamisen suunnitelmia ja monet hankkeet niitä on jo tehnytkin, niin kyllähän se ensi vuosi on myös semmoinen niin kuin siltaamisen aika, mutta myös ennen kaikkea sitouttamisen aika, että niissä juurruttamisen suunnitelmissa on tehty ehkä sellaisia linjavetoja siitä, että kuka vastaa mistäkin ja kuka sitoutuu mihinkäkin ja näin poispäin, niin kyllä mä ajattelen, että ensi vuosi olisi semmoinen, että niiden tarkastelu ja myöskin näiden kehitettyjen asioiden niin kuin arvioiminen, vähän sen tsekkaaminen, että mikä oikeasti niin kuin juurtuu ja mikä lähtee niin kuin lentoon ja sitä kautta niin kuin saada sellaista kansallistakin näkyä tähän kaikkeen vielä vankemmin, että niillä toiveilla niin kuin ensi vuoteen. Siis mun mielestä tämän Lapen vahvuus on ollut nimenomaan se pohjatyö, mitä on tehty, kun on mallinnettu erilaisia asioita. Ja ne mallinnukset esimerkiksi erityis- ja vaativalatasolla, kuten perhehoidon mallinnus tai sijaishuollon valvonnan mallinnus, tai sitten yhdyspintaraportti, tai sitten Kananojan raportti, niin ne on niitä arvokkaita yhteisiä mallinnuksia ja asiakirjoja, raportteja, joita on tehty, mutta ehkä Matti Rimpelällekin, että niin, ne on ne asiakirjat tehty, mutta nyt on toimeenpanon aika. Eli se on mun mielestä, että jatketaan sitä toimeenpanoa ja niitä oikeita konkreettisia tekoja ensi vuonna. Löydetään niitä, miten ne laitetaan toimeen siinä omassa maakunnassa ja miten ne oikeasti näkyy siellä lasten, nuorten ja perheiden arjessa. Ja sitten mä haluan pikkusen kurkistaa sinne tulevaisuuteen ja mun suuri rakkauteni on nämä erilaiset rahoitusinstrumentit ja uudet palvelun tuottamisen muodot, kuten tämä SIPPI, henkilökohtainen budjetti ja erilaiset asiakassetelit ja palvelut. Ja mä toivon, että Lape tulee ottamaan myös näihin kantaa, kuten jos maakunta toteutuu, niin esimerkiksi vammaisille ja lapsille avautuu mahdollisuus henkilökohtaisiin budjetteihin. Ja ne on ehkä jäänyt semmoiseen vähän vähemmälle keskustelulle. Ja toinen lempilapsi, lasten oikeudet, niin kyllä mä toivoisin, että ensi vuonna selkeästi maakuntien toteuduttua olisi keskustelua siitä, että miten lapset ja nuoret tulee valitsemaan niitä palveluitaan, mitä oikeuksia heillä on ja mitä velvollisuuksia omalla tavallaan meillä vanhemmilla on sitten lapsille taata se, että heidän valinnanvapautensa toteutuu. Kiitos. Pidän vielä kiinni mikrofonista. Hyvä, että muistutit meitä yhdyspintaraportista, koska se tietenkin muistuttaa meitä myös LAPE-akatemioista. Nostit, että on tärkeää pistää toimeen kaikkea sitä, mitä on selvitetty tai mallinnettu. Ja yhdyspintaraportin esityksiähän monelta osin pistetään toimeen sitten LAPE-akatemioissa, jotka käynnistyvät ensi vuoden alussa. Tiina, itse asiassa vähän vastasit jo tuossa omassa puheenvuorossa mun semmoiseen kolmanteen kysymykseen, johon ei ole pakko vastata, mutta saa vastata. Mä itse asiassa kun te olette kulkenut tätä LAPE-polkua, niin kysyisin teiltä vielä, että oletteko havainnut ja minkälaisia asioita olette havainnut, jotka on jotenkin LAPE-tekemisessä jäänyt katveeseen? Monikin teistä sanoi, että LAPE on ollut upea kokemus sen kokonaisvaltaisuuden tai laajuuden ja niin edespäin. Mutta onko silmiin osunut niitä asioita, joihin olisi pitänyt vielä kääntää valokeilaa, mutta niin ei ole tehty? No, mun on helppoa jatkaa, kun mä sanoin, että ne rahoitusinstrumentit, ne uudet tavat tuottaa palveluita. Ja sitten varmaan meillä Uudellamaalla, Maikki sitten täydentää omaa, tai ootko samaa mieltä, niin ehkä jotkut sellaiset käsitteet, kuten esimerkiksi sosiaalihuollon mukainen perhetyö, että mitä se on niin kuin sosiaalihuoltolain mukaiset palvelut. Että on paljon puhuttu niin kuin näissä erityis- ja vaativan tason lastensuojelun palveluista, ja sitten on puhuttu perhekeskuksen palveluista, mutta sitä on noussut kentältä, että mitä on nämä niin kuin varhaisen tuen palvelut sitten. Tai sitten kun se huoli jonkun verran herää, niin mitä palveluita sinne tulisi olla ja miten ne tulisi kehittyä ja miten ne on osa niin kuin perhekeskusta. Et se on semmoinen iso ehkä kysymys.
Joo, kysytkö nyt niin kuin ihan asiakaskohderyhmääkin, että mikä on jäänyt vähän ulkopuolelle. Kyllä mä niin kuin kantaisin vähän huolta näistä niin kuin vammaisten lasten osuudesta ja niiden palveluiden kehittämisestä. Mutta sitten samalla tavalla me nuorten palvelut on vähän silleen ollut pirstaleisesti mukana, että on ohjaamotoimintaa ja muuta tämmöistä ja on uraohjausta ja sellaista, mikä liittyy siihen. Mutta sitten niin kuin semmoinen nuorisojärjestöjen toiminta, kaikki liikuntajärjestöt, tämmöiset näin, niin heidän niin kuin vielä vankempi mukaan ottaminen niin olisi mun mielestä ehkä semmoinen juttu, mikä mulla olisi mielessä. Ja sitten mulla oli vielä kolmaskin. Se katosi. Mä palaan. Palaa. No niin, tässä on puhe nuorista ja mä otan nyt ensiksi esille semmoisen asian, mikä täälläkin on tullut nuorisotyön merkitys niin kuin nuorten kertomana heidän arjessaan. Eli nämä aikuiset esimerkiksi kouluympäristössä nuorisotyöntekijät, se on tullut henkilökohtaisestikin ihan meidän omankin maakunnan nuorisovaltuuston kertomana. Eli se nousee kyllä niin kuin monissa yhteyksissä. Eli nämä muut tahot, jotka toimii nuorten kanssa ja sitten myös suhde kehittyvään ohjaamotoimintaan. Että mitkä ne konkreettiset tilanteet ja tavat tehdä työtä on. Nyt me piirrymme sinne samoille kartoille onneksi, mutta et sitten ne yhteistyön tavat vielä on. Ja sitten varmaan niin kuin erityispalveluissa ja perhekeskustoimintamallien kehittämisessä nyt etenkin on näitä sisältöelementtejä niin kuin todella paljon mukana ja viety ansiokkaasti eteenpäin. Mutta sitten nämä integraatiorakenteet, ihan ne konkreettiset yhteisen työn tekemisen tavat, niitä on pilotoitu maakunnissa, niissä on päästy paljon eteenpäin, mutta et niissä olisi varmaan vielä todella paljon tehtävää sen avaamisessa, mitä se integraatio ja yhdessä tekeminen sitten syvemmin niissä rakenteissa tarkoittaa. Esimerkiksi erityispalvelujen keskinäinen yhteistyö ja sitten tämä perhekeskusten ja erityispalvelujen vielä kuitenkin nämä konsultoivat rakenteet, niistä toivoisi enemmän pilotteja, enemmän keskusteluja ja mallintamista. Kiitos. Joo, mä ehkä lähestyin tuota kysymystä vähän siitä näkökulmasta, että meilläkin Pirkanmaan maakunnassa on, me ollaan oltu mukana niin kuin vähän kaiken kehittämisessä ja se semmoinen kehittämisen kapasiteettikin on rajallinen, vaikka meilläkin on iso maakunta, niin on mahdotonta viedä niin kuin ihan kaikkia isoja asioita yhtä aikaa eteenpäin ja mä ajattelin, että tavallaan sillä tavalla maakuntakohtaisesti jää aika paljonkin, mitä olisi voinut tehdä vielä enemmän. Että vaikka ne asiat on olemassa ja puheissa ja niitä on jotkut maakunnat tehneet ja valtakunnallisella tasolla asioita ollut esillä, niin siitä huolimatta niin kuin huomaa sen, että yhden maakunnan mahdollisuudet viedä yhtä aikaa kehittämistyötä eteenpäin monella saralla niin on kuitenkin rajoittuneet, jos syystä sitten kehittämistyötä kyllä pitää maakunnissa jatkaa. Maikki, tuliko mieleen jo? Mä muistin, että tämä oli tärkeä asia. Nimittäin siis meillä on Uudenmaan alueella 6 isoa vankilaa ja meillä on paljon vanhempia, jotka elävät sitä vanhemmuutta ja lapsia, jotka kokevat sen tilanteen, että heidän vanhemmat on jossain kohtaa vankeinhoidossa ja se on niin kuin semmoinen kehittämisalue, mitä olisi varmasti yhteistyötä voitu vielä lähteä miettimään vähän vankemmin, että nämä asiakasryhmät oli mielen päällä. Kiitos. Erinomaisia nostoja siellä tuli, ei ehkä kovinkaan yllättävästi, nuoret. Useampikin maininta tuli, vammaiset, lapset, tuli rahoitusmallit, integratiiviset toimintamallit, ylipäätään kehittämistyön jatkaminen, koska se on ollut ehkä se niin kuin ansio, mutta myös haaste, kun sitä on viety niin kuin lavealla rintamalla eteenpäin, niin se vaatii jatkoa. Sitten Tiina nostit vielä jotenkin tämän sosiaalipalveluiden jäsentämisen, ja se on ehkä semmoinen, mitä tehdään kyllä jo tämän syksyn aikana, kun meillä on nämä porrasteistyöryhmät käynnissä. Mutta tosi hyviä viitoituksia ensi vuotta ja jatkoa ajatellen tässä teiltä. Olisiko yleisöllä ollut vielä tähän joku nopea nosto, etenkin nyt ajattelisin tähän ensi vuotta jatkoa ajatellen, vai tuliko isoimmat ja tärkeimmät? Lähdetään näin. Nyt mä kiittäisin ihan ensimmäisenä meidän
panelisteja lämpimästi. Aplodit.